tilaajalla voi olla vähän vaikea aloittaa. Miten sä sait siihen sun ensimmäisen Julfinin videon näyttökertoja, koska se nyt on sitten siivittänyt sinun historian kirjoihin? No siis kaikkihan juurtuu siihen suomalaisella vain paskamakuun, mutta en mä tiedä, kyllä se varmaan vähän tuuria myös vaati. Että siinä on vaan tapahtunut semmonen joku puskaradioefekti, mä veikkaan. Että joku on löytänyt sen, se on jakanut sen friendille sen, ne on tykännyt ja eteenpäin. Koska se ensimmäinen video jo aika hyvin lähti leviämään. Joo, mä mietin itekin just sitä, miten mä löysin sut. Tuntuu, että YouTubessa poppailee koko ajan uusia kanavia ja trendejä ja videoita sun sieniin sateella, niin mäkin taisin kuulla siitä joltain muulta. Joko linkkas sen mulle. Tässäpä tämä aika hauska. Ja just varmaan oli se ensimmäinen, oli se Sinkkilaiva, koska se ohjelma on tosi karu katsottavaa. Edelleen pyörii uusintana telkkarissa, niin se ei vanhene koskaan. Ja toi on kyllä, miltä se tuntuu, että tää juttu lähti, jos mä en tiedä miten sun muut kanavat on mahdollisesti menestynyt, onko sulla ollut minkälaisia niinku tavoitteita tai toiveita niiden menestyksen suhteen, niin kun sä näet, että tää Julfin yhtäkkiä toimi, jos se siis niinku oli tällä mittapuulla, että se toimi, niin minkälaisia fiiliksiä sulla oli? Jokainen varmaan muistaa sen, kun ensimmäisen kerran saa vaikka 100 tilaajaa tai 1000 tilaajaa täyteen tai muuta vastaavaa, niin oli sulla tämmöistä niinku Milestoneen kohdalla jotenkin erityisiä fiiliksiä? Ei mulla ollut mitään odotuksia sen suhteen. Onko tää vähän Mä vedin allegiansa. On tietenkin. Mä vedin allegiansa. Flipille. Jöss. Oliko Edgatti? Oli Edgast, siksi mä olin Defenille. Mä laitoin sulle kuvaankin Snapissa. Laitapas tää liveä nyt.